Terve Jari, miten elämä tänään? No elämä on kaunista kuten aina. Minulla on tässä haastateltavana Muutospuolueen puheenjohtaja, eurovaaliehdokkas Jari Leino. Pitäisikö Suomen erota EU:sta, kyllä vai ei? Kyllä. Ehdottomasti. Se on pitkällä ja lyhyellä tähtäimellä ainoa keino, millä Suomi voi selviytyä kansakuntana ja taloudellisesti ja kulttuurillisesti. En yritä missään tapauksessa sanoa, etteikö EU:sta mitään hyötyä tai etua olisi ollut, mutta EU on nyt menossa ihan selkeästi väärään suuntaan velkaunioniksi, liittovaltioksi, ja Suomea viedään sinne taas kun pässiä narussa perinteiseen tapaan valheella ja viekkaudella, niin siitä on pyristeltävä eroon, ja ainoa tapa selviytyä on erota EU:sta, erota eurosta, ottaa käyttöön oma valuutta. Ensin se kirpaisee vähän, mutta mikään ei ole helppoa tietenkään. Ja mitä kauemmin tätä väistämätöntä ratkaisua lykätään, sitä kalliimmaksi ja vaikeammaksi se tulee. Voiko EUlla olla oikeata suuntaa? EUtahan markkinoitiin alun perin sillä, että EU olisi tällainen rauhanprojekti ja byrokratian purkamisen, kaupan helpottamisen, kaikkien tällaisten hyvien asioiden projekti. Mutta sitä mä en tiedä, että onko EU sitten loppujen lopuksi ikinä tarkoitettu sellaiseksi vai mikä se perimmäinen ajatus on. Mutta nyt on varmasti tullut ainakin minulle täysin selväksi, että ainakaan se nykyinen EU, missä nyt eletään ja mikä on menossa liittovaltiota kohti, niin ei ole Suomelle hyvä asia. Voiko EUsta tehdä vielä elinkelpoisen? No monethan nyt yrittävät sanoa, että EUsta voisi vielä tehdä elinkelpoisen ja EU on korjattavissa ja näin poispäin. Itse en usko siihen, että tavallaan, että jos nyt otetaan pari askelta taaksepäin siinä liittovaltiokehityksessä ja velkojen tasajaossa, niin se tarkoittaa vain pientä viivästymistä siinä alkuperäisessä suunnitelmassa, joka mun mielestä on, että mennään suoria raiteita velkaunioniin ja liittovaltioon. Minkäs takia sä oot sitten ehdolla eurovaaleissa, jos vastustat tätä EUta, niin kuin ymmärsin? Monethan kysyvät, että voiko EUta yrittää muuttaa sisältäpäin. No voiko? En tiedä voiko. Todennäköisesti ei voi muuttaa ja mä en usko, että EUta voi muuttaa millään muulla tavalla kuin eroamalla siitä ja antamalla niiden sitten leikkiä siellä keskenään, jotka haluavat leikkiä. Oma tavoitteeni tässä ehdokkuudessa on se, että pidän esillä niitä samoja asioita, joita tulisin tekemään, jos minut valitaan EU-parlamenttiin ja joita tulen tekemään siitä huolimatta ja pitämään esillä. Eli edistämään Suomen eroamista EUsta ja eurosta. Vähintäänkin se, että asiasta pitäisi pitää sitova kansanäänestys, jotta tiedettäisiin, mikä on kansan enemmistön tahto. Ja yritän varoittaa niistä vaaroista, mitä tässä nyt lyhyellä tähtäimellä ja pidemmällä tähtäimellä Euroopan liittovaltiokehitys meille aiheuttaa. Eli tärkeimpinä nämä velkaunionit, velkojen tasajako tavallaan EU-maiden kesken ja maahanmuuttopolitiikka. Eli EU koittaa epätoivon vimmalla viedä läpi Euroopan yhteistä maahanmuuttopolitiikkaa, pakolaispolitiikkaa, niin sanottua taakanjakoa, mikä jo kertoo siitä, mistä siinä on kyse. Siinä on kyse taakasta, mitä yritetään yhä suuremmassa määrin sälyttää pitkälti Suomen ja sitten muiden sellaisten maiden päälle, joilla on vielä vähän rahaa jäljellä ja joissa ei vielä valtavia maahanmuuttajalaumoja ole. Niin nämä on ne vaarat, mitä mä yritän pitää esillä. Kun sinut valitaan EU-parlamenttiin, niin missä sä pidät näitä asioita sitten esillä konkreettisesti? Sielläkö sä meuhkaat vai kotimaassa? Ajattelin meuhkata kotimaassa joka tapauksessa, koska mun mielestä on tärkeää, että suomalaisia herätellään ja suomalaisille tiedotetaan niistä suunnitelmista, mitä EUlla on meidän päämenoksemme. Ja tietysti silloin, että jos on itse sisällä europarlamentissa, tiedonsaantimahdollisuudet ovat paljon paremmat ja siinä on sellainen tietty asema, jonka varjolla voi sitten pitää enemmän meteliä, mutta joka tapauksessa niin mä näkisin sen sillä, että täällä Suomessa on pidettävä asioista meteliä ja heräteltävä ihmisiä, kerrottava ihmisille
mitä EU meidän päämenoksemme suunnittelee. On sanottu, että nämä MEPit on koulutettuja apinoita, jotka painaa nappia sen mukaan, mitä se ryhmäjohtaja siellä kertoo. No jos ei nyt mitään apinoita suorastaan, niin kyllä se varmasti käytännössä niin menee, että sillä ryhmänjohtajalla on hyvin suuri vaikutus ja valta siihen, että mitä nappia siellä painellaan. Eikö sun kannattaisi painaa ei-nappia kaikkeen? Se olisi varmaan tietyllä tavalla johdonmukaista ja kaunista. No mihinkäs ryhmään aiot sitten liittyä, kun sinut valitaan? Ehdottomasti tähän Geert Wildersin ja Marine Le Penin ryhmään. Siinähän on hienoja ihmisiä ja hienoja kansallismielisiä puolueita, niin olisin ylpeä päästässäni mukaan siihen. Mitkä on nyt muutoksen mahdollisuudet eurovaaleissa sinun mielestäsi? Ainahan yllätyksiä voi tapahtua ja se olisikin sitten oikein jymy-yllätys, jos meiltä menee joku tai useita läpi. Muutoksellehan on tärkeintä eurovaaleissa pitää esillä meidän hyviä ehdokkaitamme eduskuntavaaleja silmällä pitäen ja pitää esillä muutoksen agendaa eli suoraa demokratiaa ja tarjota vaihtoehto sellaisille ihmisille, jotka eivät enää usko vanhoihin puolueisiin ja jotka eivät usko hallitukseen, jotka eivät usko EU-politiikkaan ja jotka haluaisivat, että vähintäänkin tästä EU-jäsenyyden jatkumisesta tulisi pitää sitova kansanäänestys. Oletetaan nyt tämmöinen oikein ultrapositiivinen skenaario, että teistä tulee niin kuin tuommoinen persotyyppinen puolue noin kuin vaikutusvallalta seuraavan 8 vuoden aikana. Niin kauanko se kestää, että teistä tulee sellainen tavallinen SDP-puolue sitten? Se, mitä itse olen nyt seurannut tässä sivusta tätä politikointia, niin se on kyllä nopea kehitys, se on valitettavan nopea. Koko Suomen poliittinen järjestelmä on suunniteltu korruptoimaan ne, jotka sinne lähtevät mukaan. Kun kansanedustaja valitaan, niin hänelle tulee hyvin tärkeäksi se, että hänet valitaan toisellekin kaudelle, koska silloin saa pidemmät sopeutumisrahat, enemmän eläkettä, enemmän suojatyöpaikkoja, enemmän hallintoneuvostovirkoja, loputtomasti kaikenlaisia etuja, jotka tarkoittaa sitten sitä, että kun joku on valittu eduskuntaan, hän hyvin nopeasti rupeaa jo petaamaan sitä omaa uudelleenvalintaansa. Se tarkoittaa sitä, että on elettävä puoluekurin mukaan, kuunneltava hyvin tarkkaan, että mitä se puolueen puheenjohtaja, eduskuntaryhmän puheenjohtaja käskee tehdä. Ja siinä niin kun itse tulee semmoisia monia houkuttelevia näkökulmia, kuten että sitten onkin joku hyväpalkkainen EU-virka tiedossa jossain tai jotain tällaista. Ihmiset ovat hyvin alttiita houkutukseen, niin valitettavasti se on niin kuin hyvin lyhyt aika, missä yleensä missä politiikka korruptoi ihmisen. Sen takia meillä on kiire muutoksella, että täytyy tehdä itsensä tarpeettomaksi ennen kuin ollaan samanlainen kuin muut puolueet, mutta sen verran vielä, että meillähän on nyt loistava asema siinä mielessä, että meillä on kansanedustaja eduskunnassa, mutta me emme saa puoluetukia, eli me päästään eduskuntaan pitämään meteliä asioista, mutta meillä ei ole vielä sitä suunnatonta rahapottia, mistä tarvitsisi riidellä. Meillä on ihan erittäin otolliset asemat siinä mielessä. Joo. No miten tämä kotimaan korruptoitunut systeemi voitaisiin korjata sitten?